Tällä videolla tutustumme R-tilastojärjestelmään, miten sillä on mahdollista ladata esimerkiksi Wikipedia-sivulta suoraan taulukoita ja miten niistä tiedoista voi tehdä esimerkiksi regressioanalyysin. Jos päädymme esimerkiksi tällaiselle sivulle Wikipediassa kuin luettelo kaupungeista Suomessa, niin täällä on taulukko, jossa kerrotaan kaupungin nimi, perustamisvuosi ja kuinka paljon siellä on ihmisiä. Tästä voi herätä kiinnostus siitä, että onko vanhoissa kaupungeissa, kauan sitten perustetuissa kaupungeissa nykyään enemmän ihmisiä vai onko uudemmissa kaupungeissa enemmän ihmisiä. Onko vanha kaupunki ehtinyt kerryttää enemmän ihmisiä vai onko kenties vanhat kaupungit jo taantuneet sillä tavalla, että niissä on vähitellen vähemmän ihmisiä ja loppujen lopuksi vanhoissa kaupungissa olisi vähemmän ihmisiä kuin uusissa kaupungeissa. Me haluamme ladata tämän tiedon tältä sivulta ja analysoida sen R-järjestelmän avulla. Helppo käyttöliittymä R-järjestelmään on nimeltään RStudio. Ja RStudion voi ladata suoraan heidän sivuiltaan. Tämä on kaupallinen ohjelma, mutta siitä on olemassa open source-versio, ilmainen, ja me käytämme sitä yksinkertaista open source-versiota. Ja täällä kerrotaan asennusohjeessa, että ensin tarvitaan R ladattuna, ja taas sen lataussivulle löytyy linkki suoraan sieltä, ja täältä voimme ladata R:n omalle koneelle. Sen jälkeen lataamme RStudion ja käynnistämme sen omalla koneella. Lopputulos näyttää tältä. Eli saamme tällaisen yksinkertaisen käyttöliittymän R-järjestelmään. Meillä on tässä komentorivi, jossa voimme antaa suoraan R-komentoja. Meillä on muuttujien tutkimisympäristö ja meillä on tila, jossa esimerkiksi plottaukset näytetään. Yksinkertaisuuden vuoksi teemme meidän ohjelman tiedostossa, mikä kuitenkin on ehkä se helpompi tapa nähdä, mistä on kysymys. Ja se, mitä haluamme käyttää nyt tällä hetkellä, on tämä, millä saa ladattua Wikipedian taulukot suoraan meidän tähän R-järjestelmään. Näitä on ollut useita vaihtoehtoja, mutta tällä hetkellä monet vanhat ohjeet eivät toimi, koska Wikipedia on alkanut toimia vain ja ainoastaan kryptatuilla sivuilla, jolloin muutamat vanhat ohjelmat eivät toimi. Se, mitä haluamme tehdä nyt ensimmäisenä on, me halutaan käyttää kirjastoa HTML-tab. Yleensä ottaen, jos se on asennettuna, me kirjoitetaan vain library HTML-tab, jolloin me saadaan se käyttöön. Nyt mä voin ajaa tämän rivin painamalla Ctrl-Enter. Ja silloin yksinkertaisesti se siirtyy ja me näemme tuloksen täällä alemmassa ikkunassa. Nyt tämä toimi, tämä HTML-tab, koska se oli minulla jo asennettuna, mutta oikeasti meidän olisi pitänyt ensimmäistä kertaa asentaa se käyttäen tällaista install packages ja nyt lainausmerkeissä meidän pitää antaa tuo sama paketin nimi HTML-tab. Ja me voimme ajaa tämän Ctrl-Enter jälleen kerran. Ja me ei haluta nyt tällä kertaa käynnistää R etukäteen. Eli tällä tavalla tämä ohjelma ensimmäisen kerran asennetaan. Nyt itse asiassa tässä mun järjestelmässä tämä ensimmäisellä kerralla valitti
jolloin itse asiassa pitää asentaa pari ohjelmaa lisää. Eli tällaiset 2 ohjelmaa kuin Curl, joka on ohjelma, joka hakee sivuja verkosta automaattisesti. Sitä käytetään monessa muussakin ohjelmassa. Ja sen lisäksi tämmöinen ohjelma kuin AskPass tarvittiin, että saadaan nämä salatut sivut aikaiseksi. Jos mä nyt ajan nämä kaikki 3 asennusta uudelleen, niin nyt oli tässä koneessa jo asennettuna, mutta tämän näköinen asennusoperaatio on edessä, jos näitä paketteja ei ole asennettu. Nyt kun ne on asennettu, niin tämä tarvitsee tehdä vain kerran. Mä laitan nämä kommentteihin, että me voidaan ajaa tämä tiedosto kokonaisuudessaan tarvitsematta ladata niitä uudestaan. Eli nyt meillä on käytettävissä kirjasto HTML-tab. Ja se sivu, mistä me aletaan etsimään sitä taulukkoa, käytetään nyt muuttujaa URL, että se on hieman selvempi ja kompaktimpi. Me voimme käydä sieltä sivulta hakemassa tämän URL:n ja laitetaan se tänne. Nyt lainausmerkit jäi väärälle puolelle. Tämä systeemi lisää näitä vähän liian innokkaasti. Eli tällaisesta URL:stä me halutaan hakea taulukko. Ja periaatteessa se on niin yksinkertaista, että me otetaan taulukko rakenteena nimeltä data frame. Se on R:n normaali taulukko, jossa tosiaan on rivejä, sarakkeita, jossa on otsikot. Mutta tähän dataframeen me halutaan ottaa se HTML-tab ja tuosta mainitusta URL:stä ja kokeillaan mitä tapahtuu. Eli nyt me ajetaan nämä kaikki 3 riviä. Ja se valittaa, että nyt sieltä ei löytynyt mitään järkevää taulukkoa. Täällä näkyy tämä dataframe, että sieltä ei tullut tietoja. Se nyt tuli taulukko, jossa lukee tämän näköinen teksti. Se ei mitä ilmeisimmin on väärä, jolloin meidän täytyy katsoa tätä vinkkiä täällä alhaana, että meidän täytyy käyttää tämmöistä which-kenttää, joka kertoo, että monesko taulukon näköinen yksikkö me halutaan siltä sivulta löytyä. Eli tämä, mitä me tehtiin, on which 1, sama tulos uudestaan, lisätään which 2, ei näytä hyvältä sekään, sieltä tuli jotain tämän näköistä. Kokeillaan 3. taulukkoa. Ja siellä tuli 107 riviä, jossa on 3 muuttujaa. Eli hyvältä näyttää. Se nyt hyppäsi yli ne 2 kenttää, koska siellä oli tyhjää alussa. Me jouduttaisiin käsittelemään eri tavalla hieman ne 2 kenttää, jos me oltaisiin kiinnostuneita niistä, mutta oikeasti niistähän me ei oltu kiinnostuneita. Joten ei tarvitse sen ihmeemmin välittää siitä. Eli nyt meillä on dataframe, jossa on tämä meidän haluama tieto. Yksi komento, millä voidaan aina katsoa tämä komentorivillä, mitä meillä on, niin str näyttää tämän, että mitä on alussa. Eli meillä nyt on itse asiassa 3 saraketta, jossa koostuu vektoreista nimet, perustamisvuodet ja
kuinka monta asukasta siellä on. Nyt nämä periaatteessa olisi nyt siis se, mitä me halutaan, mutta ne kuitenkin on vielä väärässä formaatissa, koska me nähdään täällä tässä lainausmerkit ympärillä. Niin se on lukenut nämä kaikki tiedot merkkijonoina. Eli nämä on merkkejä, ne eivät ole numeroita. Meidän täytyy muuttaa ne numeroiksi, että me saadaan ne tehtyä niin. Ja jos me lähdetään tuosta perustamisvuosikentästä, niin me voidaan viitata siihen perustamisvuosikenttään, että se on dataframen toinen sarake. Nyt tässä esimerkiksi tämä viittaisi ensimmäisen rivin toiseen sarakkeeseen. Jätetään tämä ykkönen kokonaan pois, mikä on hiukan hämäävän näköistä, mutta me tällä tavalla saadaan koko se viitattua siihen toiseen sarakkeeseen kokonaisuudessaan. Me halutaan muuttaa sitä toista saraketta niin, että sen arvot eivät ole ne, jotka siellä nyt on, vaan ne on as numeric ja ne samat dataframen toinen sarake. Nyt ensinnäkin nähdään, että tämä as-numeric suoritettiin joka ikiseen arvoon tässä sarakkeessa. Tämä on R:n ominaisuus, että silloin kun tämä on niin sanottu vektori, ja tämä sarake on yksi vektori, niin aina kun me tehdään joku operaatio, joka näyttää siltä, että me tehdään sitä yhdelle arvolle, jos tämä arvo onkin vektori, se tehdään kaikille siinä vektorissa oleville arvoille samalla tavalla. Nyt me saatiin se aikaiseksi. Meidän dataframen toinen kenttä onkin nyt tyypiltään numero. Siinä ei ole enää lainausmerkkejä ympärillä. Eli me nyt voidaan käsitellä sitä. Paitsi, että täällä nyt tuli yksi ilmoitus, että NAS introduced, mikä tulee siitä, että siellä oli muutama arvo, jossa oli hieman enemmän tekstiä, että Turku on perustettu joskus ennen vuotta jotain. Niin nämä kaksi arvoa on muuttuneet not available arvoksi, joka automaattisesti järjestelmässä yleensä hypätään yli, jos sitä nähdään. Eli näitä kahta riviä nyt ei tulla tulostamaan, eikä sitä tulla käyttämään laskennassa. Mikä on nyt meille ihan ok, että nämä on hieman poikkeuksia. Me ollaan kiinnostuneita niistä tavallisimmista tapauksista. Nämä vois vääristää tätä meidän lopputulosta. Ja nyt sitten jäljellä on tämä population, joka pitäisi muuttaa myöskin samalla tavalla. Ja jos me nyt katsotaan sitä, että me kopioidaan vaikka tämä rivi täältä ja kolmas sarake on samalla tavalla muutetaan numerikiksi. Se näyttää menevän ihan ok, mutta jos me katsotaan tätä arvoa, niin ne kaikki arvot on not available. Ja se johtuu siitä, että se tämä S-numeric ei ymmärrä sitä pilkkua, joka siellä oli tuhansien erottimena. Sen takia me joudutaan hieman muuttamaan sitä, ja sen sijaan, että me pelkästään otetaan se arvo, niin me otetaan se merkkijono ja tehdään global substitute, pilkut muutetaan tyhjiksi. Ja lisätään sinne yksi lainausmerkki perään. Eli nyt se ajoi sen halutun järjestelmän, mutta itse asiassa, koska ne on jo NA, niin se ei toimi. Me joudutaan ajamaan se uudestaan se taulukko alusta lähtien. Ja nyt meillä on numeeriset arvot siellä dataframeissa. Toi populaatio näyttää ihan hyvältä. Nyt me voidaan
tutkia tätä dataa jo tällaisenaan, eli me voidaan kirjoittaa tänne plot ja dataframein toinen sarake ja dataframein kolmas sarake. Se tulostaa meille tällaisen kuvan, missä me nähdään, että eri kaupunkien perustamisvuosi ja kuinka iso se tällä hetkellä se kaupunki on. Nyt me nähdään, että täällä on yksi tämmöinen vähän niin sanottu outlier, eli tämähän on Helsinki, joka on perustettu johonkin aikaan ja tällä hetkellä on selvästi isompi kuin nämä muut kaupungit. Tämä nyt sotkee sen meidän ajatuksen, että me haluttaisiin nähdä niin kuin tavallisten kaupunkien koko suhteessa perustamisvuoteen. Sen takia me oikeasti halutaan tämä Helsinki poistaa täältä, joka meidän sitten täytyy tehdä täällä datassa ennen kuin me plotataan se. Ja tähän tehdään tämmöinen hieman monimutkaisen näköinen lause, mutta joka on yllättävän järkevä ja vahva. Eli me se koko dataframe kirjoitetaan uudestaan niin, että otetaan siihen vain ne rivit, jossa ei lue Helsinki kaupunkina. Me otetaan dataframein ne rivit, missä sen dataframein ensimmäisessä sarakkeessa ei lue Helsinki. Ja sitten me kirjoitetaan tuonne pilkku loppuun, mutta me ei laiteta sinne määritellä niitä sarakkeita, eli kaikki sarakkeet tulee nyt sitten mukaan. Tämä on poikkeusta, siis ei tarvitse alkaa rajoittaa niitä sarakkeita. Jos mä ajan tämän tiedon, niin näiden esimerkkien lukumäärä putosi 107–106, ja kun täällä aakkosjärjestyksessä Helsingin pitäisi olla jossain täällä, niin se ei ole enää mukana. Nyt voitaisiin katsoa hiukan tarkemmin, mitä tässä tapahtui äsken. Eli tämä dataframe 1 ei ole Helsinki. Sarakkeessa 1 ei lue Helsinki. Niin mitä tapahtuu, kun tämän ajaa, niin me saadaan tällainen vektori, missä lukee, että joka rivin kohdalla true. No nyt me ollaan poistettu sieltä se Helsinki jo, niin palataanpas takaisin lukemaan se uudestaan se Helsinki. Ja nyt me saadaan tällainen rivistö, jossa sen Helsingin kohdalla on false. Ja nyt kun tätä vektoria käytetään siis tämän dataframein filtteröintiin, niin että ne aina käydään läpi joka rivi ja samalla käydään läpi tätä taulukkoa. True otetaan mukaan, false ei oteta mukaan. Niin tämä tavallaan nyt selittää paremmin tämän hieman omituisen notaation täällä, että miksi se toimii. No nyt meillä siis pitäisi olla kokonaisuudessaan sellainen plotti, jossa se Helsinki ei ole enää mukana. Nyt me nähdään täällä, että näyttää siltä, että uudemmat kaupungit on isompia. Mutta miten siinä sitten käy, kun me oikeasti lasketaan tämä regressio, eli otetaan tänne viiva, joka parhaiten kuvaa tätä data-aineistoa. Ja regressiota nimitetään linear model LM-funktiolla. Muodostetaan tällainen lineaarinen malli, jota me voidaan sitten tutkia. Mutta
tehdään nyt ensimmäisenä se, että nimetään uudestaan nuo sarakkeet. Perustetaan tällainen muuttuja, nimetetään founded, on tuon dataframein sarake 2 ja population on tuon dataframein sarake 3. Ja otetaan nyt toi, tarkastetaan, että tulee ihan samannäköinen, kun me kirjoitetaan plot founded.pop. Ja ihan samannäköisen kuvan me saimme aikaiseksi. Eli nyt me voidaan käyttää noita founded ja population muuttujia kuvaamaan tätä järjestelmää. Tämä lineaarinen regressio saadaan siis LM, linear model, ja siinä on vähän hassu notaatio, että me ollaan kiinnostuneita siitä populationista foundedin suhteen. Ja kun me ajetaan tämä, niin me saadaan tekstinä se tulos ulos, eli parhaiten tätä kuvaa kertoimina nämä 2 lukua. Ja nyt paljon havainnollisempi on, jos me lisätään se tuohon plottaukseen. Meillä on funktio abplot, joka lisää jo olemassa olevaan plottaukseen lisää viivan, ja me halutaan se viiva sellainen, niin se tulee suoraan tuosta LM-mallista pop perustuksen suhteen. Ja AB line. Ja me saatiin se tähän kuvaan. Ja nyt tosiaan tämä oikean alakulman rykelmä aiheuttaa sen, että Suomessa vanhemmat kaupungit ovat isompia ja uudemmat kaupungit ovat pienempiä, vaikka tavallaan poikkeuksia täällä on sitten niin, että se näyttäisi nousevalta, mutta oikeasti otettuna huomioon tämä nurkka, me saatiin se kaikki. Ja näin me ollaan saatu valmiiksi tämä regressioanalyysi suoraan Wikipedia-sivulta löytyvästä datasta R-tilastojärjestelmä.